Eikö se oo komeet, saatana? No vittu on. Hienot. No nythän ne meni vittu rikki, hei kuulkaas. Kun täällä on tällaiset tällaiset ihmeelliset saatana valkoiset jutut. Niin eihän mä voi pukea näitä jalkaan, ellei näitä valkoisia ota tästä irti. Ja sit kun ne valkoiset otti tosta irti, niin nythän siinä on niinku reijät, saatana. Ekstra laatua. Että tällaisia ne on ne ekstra kalsarit. Hei, kämppäesittely. Mä oon unohtanut esitellä tätä kämppää. Nyt mä esittelen.